Se on aina hienoa kyllä, kun Raamattua lukee ja on tällainen tilanne just, että pitäisi valmistella siitä jotain sitten jaettavaksi muille. Niin se sana alkaa sillä lailla elämään. Ja niin kävi tälläkin kertaa nyt tätä aihetta, mikä mulla tänään on. Eli Filippuksen elämän tapahtumien ympärillä aika paljon tässä liikutaan, niin mä luin niitä tapahtumia monta kertaa tästä Raamatusta. Erityisesti tätä, kun Filippus kohtaa tämän hoviherran siellä autiolla tiellä, Katsaan johtavalla tiellä. Ja luin sitä monta kertaa, monesta eri käännöksestä. Sitten mulla on tällaisia Uuden testamentin parafraaseja muutama kotona. Niin mä luin sitä rukoillen hyvin paljon ja mä uskon, että mä sain kiinni kyllä siitä niin kuin tästä Filippuksen elämän sellaisesta, miten se sanoisi, ilmapiiristä, missä hän eli. Vaikea selittää se näin, mutta toivottavasti tämän puheen aikana se nyt teillekin sitten selviää. Ja toinen tärkeä seikka on tietysti tässä sitten sellainen, että koko Raamattu on tietysti Jumalalta meille annettu ja siinä on hyvää tietysti joka sivulla. Mutta sitten tulee kuitenkin aina rukoiltua, että oi Jumala, kun antaisit sen, mikä on niin kuin se juuri tähän hetkeen se oikea sanoma jaettavaksi. Ja rukoilee sellaista vahvistusta sitten, että mikä se nyt sitten olisi. Ja mulla tämä Filippus laskettiin mun ajatuksiin. Ja sitten mä sainkin siihen sellaisen vahvistuksen, kun mä avasin sellaisen pikkusen vihkon, mihin mä kirjoitan usein muistiinpanoja esimerkiksi kokouksessa. Se ei ole tämä sama vihko, vaan eräs toinen vihko, mikä on mulla nyt kotona. Niin kun avasin sen näin siitä kohtaa, mihinkä olen viimitteenä kirjoittanut siihen ajatuksia, niin mä olin kirjoittanut siihen näin, että Jumala johdatti Filippusta täsmällisesti. Enkä muistanut yhtään milloin olin kirjoittanut sen siihen, mutta se oli hyvä alku kuitenkin. Siitä oli hyvä ruveta rakentamaan tätä puhetta. Ja Filippus, hän on muuten eri Filippus kuin mikä oli näistä opetuslapsista yksi, kestä evankeliumit kertoo. Tämä on eri Filippus täällä apostolien teoissa. Ja hänen taustoista ei kovin paljon selvinnyt Raamatusta, eikä muistakaan tällaisista selitysteoksista, mitä multa kotona löytyy, mutta perimätieto kertoo ainakin sen, että hän olisi Kesareasta ollut kotoisin sieltä Välimeren rannalta. Ja en oikein tiedä sitten, miten Filippuksen elämä oli aikaisemmin mennyt, mutta täällä apostolien teoissa luvussa 6 valitaan näitä diakoneja ja Filippuskin siinä sitten valitaan yhdeksi heistä. Ja mä oon ajatellut, että tuo tilanne on hänen elämässään varmaan ollut semmoinen niin kuin käänteen tekevä. Niin kuin mekin usein rukoillaan sellaista, että ollaan oltu vaikka niin kuin paikallaan pitkän aikaa ja rukoillaan, että Jumala tekisi sellaisen jonkun käänteen tekevän tilanteen, johdattaisi sellaiseen tilanteeseen meidät. Niin mä uskon, että tämä oli Filippuksen elämässä juuri sellainen, että alkoi oikein niin kuin uusi vaihe. Ja niinhän se usein menee sitten. Vähän kun luemme tästä eteenpäin, niin saammekin huomata sitten, että kutsua koeteltiin.
Ei mennyt kovinkaan kauan, kun alkoi sitten vaino oikein enenevissä määrin. Siellä Stefanus kivitettiin ja siinä sitten kerrotaan, että sinä päivänä nousi suuri vaino Jerusalemin seurakuntaa vastaan ja kaikki hajaantuivat ympäri Juudean ja Samarian paikkakuntia, paitsi apostolit. He jäivät sinne, mutta ymmärrämme tästä kyllä sen, että aika suuri hajaannus sitten tapahtui. Ja tämä olisi voinut Filippuksenkin varmaan ehkä ihan lannistaa sillä lailla, että no, mitenkä tässä nyt tällä lailla pääsi käymään, että ei tämä nyt sinun johdatuksen askelissa tämä homma mene ollenkaan, että siellä se Stefanuskin kohtasi loppunsa ja seurakuntakin on nyt hajaantunut eri suuntiin, että ehkä minunkin kannattaa tässä vaan nyt heittää vapaalle ja ei lähteä tämmöiseen riskialttiiseen hommaan nyt ollenkaan mukaan, että tässähän voi minulle itsellenikin käydä vaikka miten huonosti. Mutta ei, Filippus ei ajatellut ollenkaan sillä lailla, vaan kohta saamme lukeakin tästä apostolien teosta luvusta 8, että Jumala johdatti Filippukseen tuonne Samarian kaupunkiin. Ja kerrotaan ihan tässä, että Filippus meni ja saarnasi heille Kristusta. Ja hän oli siis evankelista. Ja tässä pisti mulle mieleen toi tällaisen tilanteen, kun kerrotaan, että sitten kun Filippus siellä saarnasi, niin kansa otti niin yksimielisesti vaarin siitä, mitä Filippus puhui. Ja tämä on kyllä tosiaan jotain sellaista, mitä mekin tarvittaisiin todella. Tuntuu tosi erikoiselta ajatella, että tapahtuisi näin, että esimerkiksi tuolla torin lavalla siellä joku olisi julistamassa ja olisi vaikka joku tapahtuma siinä, markkinat tai vastaavat, ja kansa ottaisikin siellä niin yksimielisesti vastaan sen evankeliumin, mitä siellä puhutaan. Eikö se aika hienoa, jos näin tapahtuisi? Se on Jumalalle mahdollista kyllä. Ja niin, Samariassa kävi myös sitten pieni tällainen, voisiko sanoa ehkä työtapaturma, oli se noita Simon siellä, mikä hämmensi kansaa. Ja minä nyt käsittäisin tästä niin, että hän saattoi olla jopa Filippuksen työtoverina ehkä siinä. Sanottiin, että hän oli Filippuksen seurassa ja seurasi sitä kaikkea siinä sitten. Ja kansa piti, että tämä on se Jumalan voima, jota suureksi kutsutaan. Mutta onneksi oli Pietari ja Johannes sitten siinä. Tuli paikalle ja Pietari näki tuon tilanteen sitten selvästi, että mistä siinä oli todella kyse. Ja se asia onneksi selvisi, mutta siihenkään Filippus ei jäänyt mitenkään kiinni, että voi mitenkä tuossa tolla lailla kävi. Ja niin, se ei Filippusta lannistanut tuokaan tilanne, vaan pian sitten näemme, että hän on kyllä Jumalan johdatuksen askelissa tapaamassa erästä henkilöä. Täällä apostolien teoissa luvussa 8 edelleen ollaan ja tuosta jakeesta 26 eteenpäin, niin saamme lukea tällaisesta erittäin tärkeästä henkilöstä, virkamiehestä. Ja no luetaan nuo pari jaetta tuosta 26 ja 27 jakeet apostolien tekojen 8. luvun mukaan. Mutta Filippukselle puhui Herran enkeli sanoen: nouse ja mene puolipäivään päin sille tielle, joka vie Jerusalemista alas Katsaan ja on autio. Ja hän nousi ja lähti
ja katso, siellä kulki etiopialainen mies, Etiopian kuningattaren Kandaken hoviherra, mahtava mies ja koko hänen aarteistonsa hoitaja. Hän oli tullut Jerusalemiin rukoilemaan. Hän oli tullut Jerusalemiin rukoilemaan. Tästä voimme nähdä ikään kuin läpi sellaisen tilanteen, että tämä hoviherra niin kaipasi elämäänsä jonkinlaista muutosta ja hän oli lähtenyt sitten matkalle rukoilemaan tuonne Jerusalemiin. Hän oli varmaan kuullut jostain, että Israel ja Jerusalem on tällainen pyhä paikka ja siellä on Kristukseen uskovia ja että siellä on Jumalan kansan historia pohjautuu hyvin vahvasti tuonne Israelin maahan. Ja niin hän sitten päättää, että minä lähden sinne rukoilemaan. Ehkä hän, kun suoritti tuota erikoista tehtävää, hän oli tuo aarteiston hoitaja, niin saattoi olla, että hän oli vähän kyllästynytkin siihen katsomaan joka päivä niitä aarteita sitten, mitä siellä oli, kultaa ja jalokiviä, ja en oikein tiedä, mitä tuo aarteiston hoitaja siellä tarkalleen teki, mutta ehkä hän jotain kultakippoja siellä saattoi kiillotella välillä ja katsoi, että kaikki siellä on nyt oikein ja oikeassa järjestyksessä, ettei mitään ole kadonnut sieltä aarteistosta. Ja sitten hän kokee vaan, että tämä nyt ei riitä ja minä haluan elämääni jotakin muuta, uutta sellaista. Ja hän päättää, että minä lähden tuonne matkalle ja ehkä hän pyytää sitten tällaista lomaa siitä virastaan. Ja niin sitten lähdettiin tuolle matkalle ja mulla vähän huonot oli noi kartastot, mutta mä ymmärsin näin, että tuota Etiopiasta tuonne Jerusalemiin niin on ihan muutama 1000 kilometri sinne. Mä ymmärsin, että siitä oli ehkä 3000 kilometriä, että aika pitkä matka. Ja nyt tässä onkin aika erikoinen juttu, että kun luetaan tätä tekstiä eteenpäin, niin kerrotaan, että hän oli tullut Jerusalemin rukoilemaan. Ja sitten seuraavassa jakeessa kerrotaan, että ja oli nyt paluumatkalla ja istui vaunuissaan. Elikkä ei kerrota, että mitä siellä Jerusalemissa nyt sitten tarkalleen ottaen tapahtui. Olen miettinyt, että ainakin, koska hän, ketkä on Raamattua lukenut, niin tietää, että hän luki Jesajan kirjaa siellä vaunuissaan, niin ainakin hän oli varmaan ostanut Jerusalemista jostain tuollaisen kirjakäärön, jossa oli Jesajan kirja. Ja siellä ei minä ymmärtän tästä tekstistä, että siellä ei oikein nyt jotenkin siellä matkalla tapahtunut sitä, mitä tuo hoviherra odotti, vaan hän lähti sieltä varmaan vähän ehkä allapäin. Ja ajatteli varmaan, että nyt on sitten edessä niin paluu arkeen ja tuohon samaan vanhaan, se sama vanha virka siellä ja se sama paikka ja ne samat aarteet siellä minua odottaa ja niitä minä taas sitten palaan siihen samaan elämäntilanteeseen vaan vahtimaan niitä aarteita sinne johonkin aarrekammioon. Mutta tuolla matkalla kuitenkin tämä hoviherra niin toimi täysin oikein. Hän osasi toimia ihan täysin oikein. Nimittäin hän lähti sinne rukoilemaan. Tämä on tärkeä ensimmäinen askel. Ja sitten hän luki matkalla Jumalan sanaa.
Kaksi tärkeää asiaa. Hän osasi toimia kuitenkin täysin oikein. Rukous ja Raamatun lukeminen. Me kaikki tiedämme, mikä voima näissä kahdessa asiassa on. Ja sitten alkoikin tapahtua jotain. Nimittäin Jumalan maailmoissa tämä tilanne huomioitiin. Ja Filippus oli lähetetty odottamaan nyt tuonne autiolle tielle. Niin kuin tässä luettiin jakeesta 26. Mutta Filippukselle puhui Herran enkeli sanoen, nouse ja mene puolipäivään päin sille tielle, joka vie Jerusalemista alas Katsaan ja on autio. Ja en tiedä miten kauan Filippus siellä odotteli, mutta se kyllä vaati sitten uskoa häneltäkin lähteä liikkeelle, autiolle tielle johonkin odottamaan. Pieksämäenkin ympäristössä on autioita, teitä tuolla vähän syrjäseuduilla, missä ei paljoakaan liikettä ole. Itse jos kokisin tällaisen tilanteen ja vaikka tunnin siellä oottelisin, niin alkaisin varmaan kyllästyä ja miettiä, että ehkä lähden kotiin täältä jossain autiolla tiellä tuolla seisoskella vaan. Ja ei autoja eikä kävelijöitä eikä mitään. Mutta aikataulu oli silti täsmällinen siinä mielessä, että Filippus oli siellä tiellä ja sitten hoviherra tuleekin sinne varmaan sellaisilla mahtavilla vankkureilla ja hevoset veti tuota vankkuria sitten, ei mitkään aasit eikä muulit. Hän oli varmaan tosi sillä lailla korkeassa virassa oleva mies, niin oli myös ehkä aika loisteliaasti liikkeellä. Saattoi olla hyvinkin iso ja koristeellinen tuo kärry ja se kulkue. Ehkä hänellä oli jotain henkilökuntaakin siellä mukana. Ja he sattuvat nyt sitten samaan aikaan olemaan tuossa tietyssä paikassa. Tiellä, joka johtaa sinne Katsaan. Ja ajattelen näin, että Filippus ehkä siellä tien reunassa oli vähän jossain jo seuraallista tilannetta ja hän näkee ja kuulee hevosen kopseen, että no niin, nyt sieltä joku tulee. Ja nyt Filippukselle annetaan ohjeistus jälleen tarkasti. Ensimmäinen ohjeistus oli mennä tuonne tielle odottelemaan. Ja sitten hänelle annetaan uusi ohjeistus. Käy luo ja pysyttele lähellä noita vaunuja. Eli tarkka ohje. Käy lähemmäksi. Ja Filippus myös totteli. Ja kuinka ollakaan Filippus, ajattelen näin, että hän ehkä vähän sillä lailla huomaamattomasti ehkä yrittää kulkea siinä ja hän kuulee sieltä sitten puhetta. Ja Raamattu kertoo, että hoviherra luki siellä Jesajan kirjaa. No tähän lisäisin sellaisen jutun, minkä luin yhdestä selitysteoksesta, että saattoi olla hyvinkin näin, että hän ei itse lukenut sitä kirjaa, vaan vähän tämmöisillä korkea-arvoisilla henkilöillä oli tällaista henkilökuntaa sitten, ketkä lukivat heille ääneen ja oli vaan siinä kuulijan asemassa. Mutta oli miten oli. Jesajan kirjaa siellä kuitenkin luettiin. Ja kuinka ollakaan, niin oli sattunut aika vaikea tulkintainen kirja vielä. Ketkä on Jesajan kirjaa lukenut, niin tietää, että siinä on tämmöistä symboliikkaa ja sitten tehdään näitä välikatsauksia siinä Hiskian aikaan, tehdään suunnilleen siinä kirjan puolessa välissä. Ja hän kuitenkin luki siellä Jesaja 53 lukua. Ja kuten tiedetään, niin siinä kerrotaan kärsivästä Jeesuksesta hyvinkin tarkasti. Se on ehkä tarkin Vanhan testamentin kuvaus Jeesuksesta. Ja vaati rohkeutta varmaan puuttua tuohon tilanteeseen. Filippus siinä sitten sanookin kommentin, tai kysymyksen, että ymmärrätkö myös mitä luet?
Se vaati kyllä rohkeutta varmaan puuttua tuohon ihan sivullisena. Ja sitten Filippus pyydetäänkin tuonne kyytiin. Hänelle vastataan, että kuinka minä voisin ymmärtää, ellei kukaan minua opasta. Ja hän pyysi Filippusta nousemaan ja istumaan viereensä. Ja se kirjoitus, jota hän luki, oli tämä. Niin kuin lammas, hänet viedään teuraaksi. Ja niin kuin karitsa on ääneti keritsijänsä edessä, niin ei hänkään suutansa avaa. Hänen alentumisensa kautta hänen tuomionsa otetaan pois. Kuka kertoo hänen syntyperänsä, sillä hänen elämänsä otetaan pois maan päältä. Ja nyt Filippus alkaa sitten selittää Pyhän Hengen voitelussa, Pyhän Hengen voimavaikutuksen alla kirjoituksia ja kertoa Jeesuksesta. Ja myöhemmin tässä huomataan myös, että kasteasiankin hän kertoi ihan selvästi ja tyhjentävästi. Ja hän kertoi kristinuskon perustan. Ja voiko evankelista toivoa parempaa tilannetta tämän kutsumuksen toteuttamiseen, että häntä itse pyydetään, että hei, tarkenna tätä asiaa, että mikä juttu tämä nyt on. Ja hoviherra alkoi olla jo kypsää viljaa tuossa vaiheessa. Ja matkan edetessä sitten tuli seuraava tärkeä askel eteen, nimittäin kaste. Ja no tähän mä en mene sen tarkemmin, mutta tässä on yksi tällainen poistettu jae tässä apostolien tekojen 8. luvussa, nimittäin jae 37. Se on joistain käännöksistä poistettu, mutta minun raamatussa täällä kyllä on. Ja niin, hetkinen, missä mä olikaan menossa? Ja kulkiessaan tietä he tulivat veden ääreen, ja hoviherra sanoi, katso, tässä on vettä, mikä estää kastamasta minua? Hoviherra mietti, että voisiko olla jotain ongelmia tai sellaisia estäviä tekijöitä. Siihen kasteasiaan liittyen. Ja tässä voidaan miettiä nyt sitten, että mitenkä hän olisi ollut, ajatellaan tämä mies oli vasta tullut uskoon. Niin jos tässä kohtaa nyt Filippus olisikin sanonut, että sori vaan, tämä on tähän asti mennyt ihan hyvin, mutta tämä kasteasia on nyt sellainen, että tätä pitää pikkusen vielä miettiä. Onkohan sun elämässä jotain sellaista, että et nyt ihan kasteelle pääse, mutta muuten tämä on mennyt ihan hyvin tämä juttu. Niin tämä olisi varmaan nujertanut ja masentanut aika paljon tuota hoviherraa. Mutta mitään ei tarvinnut tehdä. Kaikki oli tehty valmiiksi. Piti vain uskossa ottaa vastaan. Niin kuin tämä jae 37 sanoo, jos sinä uskot koko sydämestäsi, se tapahtukoon. Hoviherra vastasi, minä uskon, että Jeesus Kristus on Jumalan poika. Mitään ei tarvinnut tehdä, piti vain uskossa ottaa vastaan. Ihmiset on sitten kyllä ja seurakunnat keksineet tämmöisiä kynnyksiä, vähän sellaisia esteitä, että no ehkä tuo ja tuo asia pitäisi laittaa kuntoon ennen kuin olet kelvollinen kasteelle. Mutta siinäkin pitäisi ajatella sen ihmisen parasta, että tämä kaste, niin tämä on tätä ihmistä varten. Se on hänen parhaakseen. Ja niin siinä sitten kävi, että tuo mies kastettiin ja vanha ihminen haudattiin ja uusi ihminen Kristuksessa nousi sieltä ylös. Kiitos Jumalalle. Ja niin, hänet kastettiin ja kerrotaan sitten, että kun he olivat astuneet ylös vedestä, tempaisi Herran henki Filippuksen pois,
eikä hoviherra häntä enää nähnyt, ja hän jatkoi matkaansa iloiten. Filippus temmattiin sitten siitä pois ilmateitse. Ja olen ajatellut, että todennäköisesti jossain muualla odotti häntä ihan yhtä tärkeä tehtävä, mikä tämä oli ollut, koska tuo siirtymätapa oli noin erikoinen. Ja sitten kerrotaan lopuksi, että hoviherra jatkoi matkaansa iloiten. Ei ollut enää tuollaista apaattisuutta, niin kuin tuossa alussa oli, että se vanha työ ja se kaikki vanha arki siellä vaan minua odottaa, vaan hän jatkoi matkaansa iloiten. Ja olen miettinyt tätä, että Filippuskin oli kuitenkin vain ihminen, ihan siinä missä minä ja sinäkin. Ja Filippus sai olla Jumalan asialla hyvin voimakkaasti. Hän oli antanut elämänsä uhriksi Jumalan asialle. Ja tämä on Jumalan mielenlaatu tänäänkin, että hän haluaa edelleenkin johdattaa ihmistä ihan yhtä tarkasti, ihan yhtä selvästi ja yhtä voimakkaasti, niin kuin hän johdatti Filippusta. Ja niin kuin tässä ollaan tänään nyt puhuttu paljon siitä, että oman elämän uhraamisesta Jumalan valtakunnan työn hyväksi, niin haluan tässä loppuun jakaa muutaman ajatuksen vielä tästä, että tämä on täällä 2. korintolaiskirje luvussa 5 ja jakeessa 14 eteenpäin. Kerron tästä muutaman ajatuksen vielä. Sillä Kristuksen rakkaus vaatii meitä, jotka olemme tulleet tähän päätökseen. Yksi on kuollut kaikkien edestä, siis myös kaikki ovat kuolleet. Tämä kreikan sana päätökseen, jotka olemme tulleet tähän päätökseen, tämä sana on krino, ja se tarkoittaa valinta tai tuomio. Vähän niin kuin tuomari punnitsee jotain eri vaihtoehtoja ja tekee sitten päätöksen 2 vaihtoehdon välillä. Eli ketkä olemme tulleet tähän päätökseen, yksi on kuollut kaikkien edestä, siis myös kaikki ovat kuolleet. Ja hän on kuollut kaikkien edestä, että ne, jotka elävät, eivät enää eläisi itselleen, vaan hänelle, joka heidän edestään on kuollut ja ylösnoussut. Sen tähden me emme tästä lähtien tunne ketään lihan mukaan. Jos olemmekin tunteneet Kristuksen lihan mukaan, emme kuitenkaan nyt enää tunne. Siis jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Se mikä on vanhaa, on kadonnut. Katso, uusi on sijaan tullut. Ja tässä on myös valtava lohdutus meille, että se mikä on vanhaa, on kadonnut, uusi on sijaan tullut. Niin kun ihminen haluaa tulla tähän päätökseen, että minä olen kuollut, se mikä on vanhaa, on kadonnut, uusi on sijaan tullut, niin ihminen saa olla myös kuollut pois vanhasta elämästä ja vanhoista tämmöisistä vääristä asioista, ja saa uskoa sen, että minä elän nyt täysin uutta elämää ja olen kuollut pois vanhasta elämästä ja haluan elää tätä elämää sillä lailla, että se on Jumalan johdatuksen askelissa täysin. Ja tämä on se, mitä Jumala meille tarjoaa, ja minua ainakin nämä Raamatun kertomukset, esimerkiksi tämä Filippuksen elämästä kertova kertomus, niin vahvistaa vaan sitä, että oi kun itse saisi tuota samaa. Oi kun itse saisi olla Jumalan johdatuksessa. Ja tästä onkin nyt ihan hyvä meidän lopettaa. Koin, että sain sanottua kaiken sen, mitä oli ajatuksessa.
Jumalan laskemissa ajatuksissa haluan uskoa näin. Aamen.